Hyvää huomenta, maanantai ja värikäs aamu, jos kuvaa voisi katella. Tai siis kun voi katella kuvaa, jos pystyy katsomaan. Hei, hetken päästä kello 9 juttelen rohkeudesta maksuttomassa webinaarissa, missä rupatellaan yrittäjän asioista. Mitä se rohkeus oikein on? Miten mä uskallan värjätä tukkani sokkivärillä lilaaksi? Joku voisi, itse tuli mieleen ensimmäisenä, että muistuttaa suurin piirtein My Little Ponya. Mutta on piru ylpeä, nimittäin mun mielestä tää tukka on niinku ihan sika cool. Mut varmaan moni miettii, että apua, että hienoa, mut miten toi uskaltaa? Mä en uskaltais. Mitä ne muutkin ajattelee siitä? Ja sit se seuraava juttu, hävettäis. Kyllä, että joutuskohan häpeämään. Et jos kaikki ei tykkää, niin sit kyllä hävettäis. Miksi kaikki ei uskalla laittaa vaikka naamaansa johonkin someen tai käyntikorttiin tai esitteeseen tai ylipäänsä kuvan julkaiseminen jossakin tai saatikka videon? Aivan hirveetä. Mitä näihin tarvitaan? Näihin molempiin tarvitaan rohkeutta. Mistä se rohkeus syntyy? Mistä sun rohkeus syntyy? Kello 9 siis maksuton webinaari, löyvät sieltä mun seinältä linkin. Sinne tulehan juttelemaan, rupatellaan rohkeudesta yhdessä vähän enemmän, mutta ajattelin tässä vähän viritellä aamun tunnelmaa. Rohkeusasioita. Jokaisella on omanlainen rohkeutensa ja omanlaisiin juttuihin rohkeus. Ja vaikka sitä kuin rohkea olisi, niin ei se tarkoita sitä, että on niin kuin suunapäänä joka paikassa ja tekemässä ja touhuamassa. On ne omat kiinnostuksen kohteet. Et jos tästä nyt sanottaisiin, että lähdetään vetämään tuossa yhdessä joku improvisaatiojuttu, niin joo, mennään vaan. Mut sit voi olla, että jos joku sanoo, että meepäs juoksentelee nyt tuohon ympyrää tuohon Prisman parkkipaikalle, niin tänä aamulla tässä näin niin kuin 7:30 aikaa, niin voihan se olla, että en nyt ehkä viittisi tänä aamuna lähteä juoksemaan. Tai mistä mä tiedän, jos joku sanoo, että mä otan susta kuvaa, niin video, niin pannaan joku hullu video sinne vaikka Comic Sannasin sivulle, että hullu lilapää siellä juoksentelee mainosympyrää. Ei tiedä. Mutta jostainhan se tuolta lähtee. Minkälaiset asiat siihen rohkeuteen ylipäänsä vaikuttaa? Tietysti eletty elämä. No, joskus on joku kysynyt, että mitä sä oot kaikkea kouluja käynyt, kun osaat tommosia ja uskallat tehdä noita asioita. Vasta kyllä se, että on elänyt ja on nähnyt kaiken näköistä ja joutunut kokemaan ja tekemään ja muuta, niin ne että ne on kasannut itsellensä sinne kokemuksiksi. Eikä niin, että niitä tarvii pelätä ja hävetä. Okei, ei kaikki jutut ole hienoja. Jokainen tekee aina sen tiedon valossa, missä sillä hetkellä on niin niitä päätöksiä ja sitten täytyy mennä eteenpäin. Yrittäjä tietysti tarvii aika paljon rohkeutta. Uskaltaa mainostaa, uskaltaa pistää sen firman pystyyn, uskaltaa ruveta yrittäjäksi, uskaltaa jättää päivätyönsä, uskaltaa palkata henkilökuntaa, uskaltaa ottaa lainaa, uskaltaa luottaa siihen bisnesideansa. Ja tarvitaan rohkeutta. Erilaisia asioita tarvitaan. Yksityiselämässä ihan samalla tavalla tarvitaan rohkeutta. Aika monessakin jutussa. Semmoisia juttuja rohkeudesta. Tänä aamuna kello 9 jatketaan. Tuu mukaan webinaariin. Kerro kommentteja, ajatuksia, miten rohkeus sun mielestä sulla toimii tai ei toimi. Mitä sä kaipaisit siihen tai mitä eniten pelkäät? Rohkeuden vastakohta on kuitenkin pelko. Eikä nyt hullun rohkea tietysti tarvii olla, mutta kuka teistä uskaltaisi pistää vaikka sokkivärillä tukkansa niin kuin joku on tehnyt. Tämä on niin cool, tämän hupparin kanssa sopii ja tämän huivin kanssa sopii ihan hirveän hyvin. Brändin värin, kyllä kelepaa. Mä olin rohkea. Katsotaan mitä muuta tässä kehitellään. Mutta hei, 9:00 nähdään. Jos katsot tätä myöhemmin tallenteena, niin löydät sieltä Redesani Vimeo-tililtä myöskin sen rohkeushöpöttelyn sitten. Mutta tuu rupattelemaan, kommentoimaan, kertomaan omia ajatuksia. Jutellaan yhdessä, koska siinä on se pointti. Ollaan rohkeita. Hauskaa viikkoa. Morjens!